Vantaan Leinellä on hyvää vauhtia nousemassa Ilolan ja Koivukylän väliin. Lemminkäinen on ollut alusta asti suunnittelemassa Vantaan kaupungin kanssa alueen kehitystä. Me ollaan kehäradan varressa Tuusulan väylän ja Lahden väylän välissä, eli varsin hyvien kulkuyhteyksien äärellä. Leinälässä ja lähialueilla on hyvät palvelut. Lisäksi täällä on erinomaiset ulkoilumahdollisuudet. Mikäli tykkää samoilla metsässä, niin se on hyvinkin mahdollista. Ja talviaikaa täällä löytyy sitten ladutkin läheltä. Asiakkaan tyytyväisyys varmistetaan sillä, että meillä on jokaisessa hankkeessa tämmöinen itselle luovutus. Tämä tarkoittaa lähinnä sitä, että me tarkasti noudatetaan viranomaisten antamia määräyksiä ja myös oman yrityksen asettamia laatumääräyksiä. Leinälän rakentaminen on vielä kesken, mutta kohteen valmistuttua täällä on koti ja palvelut noin 2500 asukkaalle.